Tervetuloa jälleen kerran Go Newsis-sarjan pariin. Ja tällä kertaa tehdään One Arm Back Workout, dude. Ja mitä sitten suomeksi tarkoittaa siis, että yhden käden liikeitä käytetään tässä tämänkertaisessa Go Newsis-salijaksossa. Kyllä. Ja lähdetään liikenteeseen. Simple as fuck. Yhden käden kulma soutuu. Ja noustaan progressiivisesti isoihin painoihin. Taisi olla aloituspainona 35 kiloa. Ja kuten nyt tässä nähdään, niin tuo liikerata, jos lähdetään nyt ihan ensimmäiseksi purkamaan tätä liikerataa, niin se lähtee tuolta ihan alhaalta, olkapää eteen, lapa auki ja se kiertää tolleen hieman ehkä kaarevasti tuonne kohti lonkkaa. Eli mä en tee tuota liikettä tarkoituksellisesti siitä vedästä suoraan ylös. Sen voisi tehdä teknisesti myös niin, että se tavallaan tulisi suoraan tuosta ylös kylkeen, mutta mä vienkin sen tuonne huomattavasti pidemmälle tuonne lonkan luo tuon vedon, jolloin siinä tulee tommonen lievä kaari ja mä saan siinä huomattavasti paremman supistuksen latseihin ja se jotenkin aktivoi myös niin kuin koko matkalta tavallaan tuota latsia ja erittäin hyvä tuntuma on tuossa liikkeessä. Itse pidän kovasti tuosta liikkeestä juuri noin tehtynä. Suosittelen, että kokeilette sitä perinteisen kulmasoudun sijaan. Esimerkiksi just tuolla lailla, että se on... Niin ja kuten huomaat, niin mähän olen aika tavallaan yläasennossa. Että mä en ole niin... Mä en ota esimerkiksi tuota tukikättä, niin teet tuota liikettä penkillä. Eli käytännössä mulla on huomattavasti ylempi asento tuossa. Ja no ei se nyt niinku suoranaisesti niin kauheen, mutta sanotaan, että jos mä olisin tavallaan polvella ja tukijalalla penkin päällä, niin mä olisin hieman erilaisessa kulmassa. Ja mene ja tiedä. Jostain syystä pidän tästä tavasta. Mä joskus kopioin tämän Jay Cutlerin selkätreeneistä, että mä mun muistaakseni jossain videossa Kutlerin jaukka teki tuota kulmasoutuun käsipainolla ihan vaan tuossa tuota telineen edessä, missä on nuo käsipainot ja otti tukea siitä. Melko ylhäällä ollaan siis tavallaan tuossa kulmassa, eli ei olla ihan vaakatasossa niin kuin lattiaa vasten. Että mä saan siinä hirveän hyvän supistuksen tuonne latseille ja hyvä tuntuma. Nyt ollaan jo 40 kilon kässäreillä vedetään. Tässä nyt mennään 15 toistoilla ihan perussuoria sarjoja. Ei mitään superkikkailuja eikä mitään ihmeellistä, mutta tämän treenin niin kuin ajatusmaailmana oli, että mä pyrin tekemään huomattavasti niin kuin
enemmän tämmöistä supistavaa, eristävää liikettä, kun mä teen sen yhdellä kädellä, siis tavallaan en käytä molempia käsiä vedossa. Esimerkiksi niitä nyt voisi olla T-kulmasoutu, kulmasoutu tangolla, ylätaljat, alataljat. Niin aina kun kahdella kädellä tehdään, niin se supistus ei ole aivan yhtä rankka, yhtä brutaali kuin yhdellä kädellä tehtynä. Sillä yhdellä kädellä tehtynä sä pystyt kiertämään hartialinjaa myös sen vedon suuntaisesti. Ja tämä tietysti lisää sitä supistusta tai tavallaan niin kuin antaa sulle mahdollisuuden kovempaan supistukseen. Niin kuin näkee tässä, niin mun hartialinjahan hieman elää. Jos tuossa nyt olisi tanko ja molemmilla käsillä tehtäisiin se liike, niin se olisi huomattavasti lyhyempi ja se olisi se hartialinjahan pysyisi aivan tankoa vasten niin kuin samassa linjassa tangon kanssa, eli siinä ei tule tuommoista niin kuin hieman tuommoista vartalokiertoa, ja mä oon huomannut, että itselleni ainakin toimii tuo vartalokierto paremmin ja supistaa tehokkaammin noita latseja. Se myös niin kuin tuntuu, että se menee myös tuonne latsin alaosaankin niin vahvemmin sinne sitten, se aktivoi sitä alaosaa, ja siis selän alaosahan on alaosa on semmoinen hankala alue tavallaan näissä selkäliikkeissä tai selän lihaksistossa saada selkäliikkeillä osumaan sinne. Siinä on semmoinen miten se nyt sanoisi, ongelma-alue monelle. Se on tietysti rakenteellinen juttu, eli jos latsien kiinnityskohdat on ylempänä kuin toisella, niin sitä ei tietysti sitä kiinnityskohtaa pystytä muuttaa millään keinoin. Niin, se sitten tietysti niillä korteilla pelataan, millä voidaan pelata, ja tietysti omalle rakenteelle ei voida mitään, mutta se, että saadaan niin kuin tavallaan myös sitä selän alaosaa tai latsien alaosaa saadaan aktivoitua, niin tässä nyt on hyvä vaihtoehto sellaiselle, että pyritään tekemään välillä näitä yhden käden liikkeitä, joilla sitten saadaan nimenomaan aktivoitua sitä latsien alaosaakin. Siis kyllähän se totta kai kaikissa vedoissa se koko selkä aktivoituu, mutta se, että itse tykkään tehdä tämmöisiä vaihtoehtoisia juttuja, joilla mä sitten niin kuin ärsytän selkää ehkä hieman eri tavalla. Luon sitä supistusta hieman eri tavalla sinne selän eri osiin. Siinä menee sarja. Okidoki. Ja sitten siirryttiinkin seuraavaan kuvakulmaan. Nyt taitaa olla vuorossa 55-kiloset limput, jos nyt muistan oikein. Tässä on kuitenkin jo muutama sarja tullut tehtyä ja samalla höpistyä, niin ei enää muista, miten tässä nyt mentiin. 45, 47, 40, 42, 45, 42, 46. Ja nyt taitaa olla kyllä, joo, nyt taitaa olla 55 kiloa, millä paukutellaan. En minä muista, olisiko tämä? Tai nyt taitaa olla 46 kiloa. I have absolutely no idea. En muista. Ja sen verran kuitenkin tässä tullut höpistyä ja en nyt laskuissa ole mukana. Mutta eipä se haittaa. Se taisi olla 55. Ehkä. Sovitaan näin. Tai 46.
Eikö se ole 46? Maybe it was, maybe it wasn't. Ehkä otin, ehkä en. Ja sitten tulee toinen puoli selästä. Tää on toki, kun tehdään yhdellä kädellä kerrallaan näitä juttuja, niin siinähän tulee toistoja kyllä huomattavasti enemmän. Eli se, toisin sanoen, on kuluttavampaa tehdä yksi käsi kerrallaan. Koska sanotaan, että 15 toiston sarja vaikka ylätaljassa molemmilla käsillä tehtynä, niin se on se 15 toistoa. Tietty siinä nyt molemmat kädet tekee samaan aikaan, että ehkä se kulutuksellisesti on sillä hetkellä enemmän. Mutta sitten taas, kun yhdellä kädellä tekee jonkun jutun, niin sä teet sen ensin sen 15 vasemmalla ja 15 oikealla. Nyt jos tosin joku ihmettelee, että miksi mä aloitan aina vasemmalla kädellä. En mä tiedä, ihmetteleekö sitä kukaan, mutta selitetään tämäkin nyt. Siis vasemmalla kädellä yleensä aloitan siitä syystä, että mulla on vasen latsi jostain syystä ehkä hieman heikompi. Eli oikea puoli on ihan selkeästi vahvempi ja jaksaa tehdä pidempää ja kovempaa. Ja kun sä teet, tietenkin sä teet sen, tavallaan se heikompi lihas olisi aina hyvä, kun sitä toispuoleisuutta meissä aina esiintyy. Niin tavallaan se puoli, jolla tehdään se, nyt taitaa olla se 5-5. Joo, nyt ainakin tuosta limpusta, käsipainosta näkee, että se nyt on 5-5. Se taisi olla 4-6 se edellinen. Joo, niin silloin se heikompi puoli mun mielestä kannattaa suorittaa ensin, jolloin on selkeästi enemmän virtaa, se tekniikka pysyy nätisti kasassa ja sitten pystytään tekemään sillä tavallaan loppuun asti sen turvin, että energiaa edellisestä sarjasta, tai sanotaan, että ollaan palauduttu edellisestä setistä ja halutaan sitten niin kuin freshinä aloittaa seuraava sarja, niin sillä niin sanotusti heikommalla kädellä. Ja kun sitten se toisen käden vuoro tulee, niin tavallaan ollaan jo hieman uupuneita siitä toisen puolen sarjasta, koska siinä nyt ei hirveän pitkää taukoa tässä ole. Niin kuin huomaattiin, että pidän ihan jonkin verran. Tulisikohan tuossa nyt semmoinen 30 sekuntia suurin piirtein taukoa, ja sitten mä teen sen toisen puolen. Mutta siinä on kuitenkin tavallaan, sulla on ehkä keuhkoissa poltetta ja elimistössä, kropassa on maitohappoa, niin se vahvempi puoli silloin jaksaa tehdä sen oman sarjansa sitten paremmin. Kyllä, kyllä. Tämä on ainakin mun tämmöinen ajatusmaailma ollut, että pyrittäisiin aina tekemään se heikompi lihas siltä toiselta puolelta. Kun meillä on kaksi jalkaa ja kaksi kättä ja lihaksia on, niin kuin, jos ihminen keskeltä laitettaisiin kahtia, niin näitä lihaksia on aina kaksin kappalein. Niin se on aina se, että sä et ole täysin symmetrinen toiselta puolelta. Se ei ole peilikuva. Kukaan ihminen maailmassa ei ole itsensä peilikuva. Niin kuin jos puolesta välistä lyödään poikkia pystysuunnassa. No niin, ja nyt on sitten 60 kiloa käsipaino. Nyt mennään sitten niinku vikaan sarjaan ja yhä yritän pitää tuon liikeradan silleen, että se menee kohti tuota lonkkaa, niin kuin näette, niin olkapää menee eteen, lapa aukeaa ja mä yritän viedä sen olkapään sitten siinä loppuvedossa taaksepäin, eli vahvistaa sitä supistusta. 10 toistoa. Isommilla painoilla nyt tuli otettuun 10. Ja niillä pienemmillä, kun noustiin, niin niissä tuli 15 toistoa. Ja nyt jo hengästyttää melko paljon. 60 kiloa on kuitenkin tavallaan sen verran iso paino itselleni. Niin se on, pidän pienen huilin ja sitten painan menemään oikean puolen. Ei muuta kuin
Versagrippi kireelle tiukaksi siihen. Ei ainakaan ole pidosta kiinni. Ja voi keskittyä täysin siihen selän aktivoimiseen ja vetoon, eikä tarvitse miettiä sitä puristamista sen. Tämän takia minulla on aina tuo vetoremmit käytössä, vetoliikkeissä. Ja kymppi sieltäkin puolelta painetaan. Kyllä. Se on vähän niin kuin boom. Nyt joutuu jo vähän kiskasemaan, että siinä on kroppa mukana ja itse tykkään. Okei, sit siirryttiinkin, mentiin toiseen huoneeseen. Siellä on tämmönen kevennyslaite, eli mennään tommosen, tää on niinku leuanveto tai selkälaite, ja täällä voi tehdä dippejä ja muita kevennetytysti. Olipas hyvää suomen kieltä taas. Ja se tosiaan, mulla itselleni tuossa 55 kiloa, mä painan semmonen about 85, eli mulla on noin 30 kiloa nyt niin kuin kuormaa tossa yhdelle kädelle. Ja mä seison ton kelkan ihan edessä ja vastakkaisella laidalla, eli nyt siis vasemmalla laidalla, ja venän itseäni lapiokahvalla, eli siis on niin kuin, mulla on toi ote tuossa noissa lapiokahvoissa. Ja pyrin pitämään kyynärpään ihan auki, eli siis käsi on ihan auki. Siinä helposti syntyy semmoinen tilanne, että sitä kyynärpäätä tuo niin kuin eteen. Eli siinä pitäisi yrittää pitää se, ja joutuu koko ajan miettimään. Eli nyt tossakin mä huomasin, että ensimmäinen veto tuli silleen, että se kyynärpää oli aavistuksen edessä. Eli kyynärpää aivan sivulla, ja aivan niin kuin vetäisit ylätaljaa, ja kyynärpäät auki. Eli sivulla kyynärpää auki, ja pyrit pitämään sen siellä. Se on tärkeää, niin saadaan se veto siirtymään nimenomaan sinne selän puolelle, eikä se menisi niinkään sinne hauikselle, koska mitä enemmän sä tuot sitä kyynärpäätä siihen eteen, niin kuin tavallaan tekisit perinteisiä hauiksia vastaotteella, vastaotteella perinteisiä hauiksia, niin silloinhan se menee ehkä enemmän käsille. Niin pyritään tekemään se mahdollisimman silleen supistaen tuonne selkään. Ja nyt jälleen olen ihan sen, niin kuin tuossa vilahtaa tuo kelkka, niin kelkan ihan vasempaan. No niin, nyt mä siirryn vasempaan laitaan ja eteen ja pidän sen käden auki. Ja pyrin vetämään tuolla latsilla itseni ylös. Tämä on aika metkaliike ja tässä pystyy hyvin kohdistaa ja hallitsee sitä vetoa, kun sä teet sen yhdellä kädellä, niin sun ei tarvitse miettiä kuin yhtä puolta. Ja tavallaan se mind and muscle connection paranee tässä, kun sä pystyt sen, ja sitten pystyt elää tavallaan sen liikkeen mukana paremmin, kun se on yhdellä kädellä tehty se veto. Ja sehän tässä treenissä tavallaan on taka-ajatuksenakin, että pyrin niin kuin pyrin tekemään niitä mahdollisimman eristäviä ja supistavia liikkeitä sinne selälle aina yksi puoli kerrallaan. Ja näitä tosiaan niin kuin ajatuksena ihan hauska ja toimii ainakin itselläni. Ja 15 toistoa tosiaan tässä liikkeessä on itselläni menossa. Ja pidän tuon painon koko aika samana, eli mulla on se 55 kiloa, eli en lähtenyt nostaa, enkä lähtenyt nostaa painoa, enkä lähtenyt laskea. Eli jos mä olisin nostanut painoa, niin se olisi keventynyt, niin se olisi silloin auttanut mua enemmän ylös, ja sitten jos mä olisin keventänyt sitä painoa, niin silloin se olisi ollut raskaampi itselleni, niin sitten oma paino olisi tavallaan kasvanut sitten siinä. No huomaa tässä, mä nyt aloitin jostain syystä, mokasin ja aloitin oikealla kädellä tekemään tätä liikettä. Ja tässä huomaan, kuinka paljon vahvempi oikea puoli on mulla. Vasen,
lasen yksinkertaisesti sen kympin kohdalla jo hyytyy ja se liike menee huomattavasti lyhyemmäksi. Ja oikea puoli olisi ollut nyt hyvä tässäkin kohtaa niin tehdä vasta sen vasemman jälkeen. Eli olisi niinku freesinä tehnyt sen vasemman puolen ja sitten tehnyt sen oikean puolen sen jälkeen. Eli tässä se ajatus on ja tässä konkreettisesti sen näkeekin, että vasemmassa tapahtuu sitä hyytymistä. Vasemmassa tapahtuu sitä hyytymistä ja oikeassa ei. Nyt kun se oikein tekee ensimmäisenä, se on vahvempi puoli. Tämmöistä muuten toispuoleisuuttakin niin voi just nimenomaan yrittää miettiä tämmöisillä harjoitteilla, kun tehdään yhdellä kädellä yksi käsi kerrallaan jotain liikettä, niin sä voit esimerkiksi tehdä sitä heikompaa puolta niin pidempään tai isommalla painolla tai tavallaan priorisoida sitä epäbalanssia tai hakea sitä balanssia priorisoimalla sitä heikompaa puolta jollain tavalla, oli se sitten mikä tahansa se tapa sitten ottaa isompi paino tai enemmän toistoja tehdä tai tehdä vaikka joku sanotaanko nyt vaikka pudotussarja toiselle puolelle ja toiselle puolelle ei taas tee, mutta kyllä itse niin kuin olen huomannut, että jo pelkästään se riittää, että just tekee ensimmäisenä sen heikon puolen ja pyrkii sitten sillä heikommalla puolella tavallaan tekee se ehkä sen liikkeen puhtaammin tai viedä se ehkä pidemmälle, koska sitten taas se vahvempi puoli, niin se jaksaa anyways tehdä sitä. Mulla on sitten kuitenkin hassusti toi vasen puoli selästä, niin siinä on aavistuksen verran parempi erottuvuus, niin kun puhutaan noista pienemmistä lihaksista siinä lapaluun yllä, eli oliko se nyt teres minor ja teres majorista ja näistä romboidia ja infraspinatus, niin mulla jotenkin tuntuu, että nämä lihakset niin on himpun verran paremmin erottuvat kuin oikea puoli. Aika metkaa, mutta mä oon sen huomannut. Ja varsinkin noissa takaposeissa sen näkee offilla, että sitten kisoissa niin kun ollaan niin äänkyrä kireessä kunnossa, niin silloin tietysti se tasoittuu se ero onneksi. Ja nyt taas tästä toisesta vinkkelistä, eli tästä vähän etupuolelta. Niin kuin näette, niin mulla toinen käsi ei tue siis mihinkään tuossa laitteessa, vaan se on tuossa edessä vaan tolleen sivuttain. Ja pyrin, että mä en tavallaan sillä oikealla, mutta toisella kädellä, joka lepää, niin sillä mä en niin kuin tee oikeastaan mitään, että se on vaan siinä. Se on vaan siinä, roikkuu messissä mukana. Sitten vasen. Ja tää on neljäs sarja ja tää on sitten viimeinen sarja tässä liikkeessä. Ja tämän jälkeen tulee vielä kaksi liikettä. Tuossa näkee hyvin, kuinka brutaali tuo venytys tuossa liikkeessä on. Eli mä päästän tuon käden aivan suoraksi ja olkapään eteen ja annan sille hetkellisen venytyksen siellä alhaalla. Tässä voisi esimerkiksi tehdä vähän niin kuin restpause, eli jäädä roikkumaan siihen. Toki se restpause ei toimi siinä mielessä, että se väsyy ja väsyy, vaikka se on venytyksessä, niin se lihas ja sitä vähemmän se enää pystyy tehdä. Mutta että tavallaan voi poimia sieltä niitä toistoja lisää, mutta aika hyvä ja brutaali venytys tulee siinä tuossa liikkeessä myös, mikä on kyllä ihan näppärä juttu tuon selän kannalta, että supistetaan ja venytetään sitä lihasta ja rasitetaan sitä ja pyritään sille hakemaan niin kuin eri kulmista rasitusta ja kovaa supistusta ja pumppia, ja sitten tietysti pumppi kun ollaan saatu, niin sitten lisää kovilla sarjoilla sitten, riittävän kovilla sarjoilla sitten haetaan sitä maitohappoa sinne lihakseen, ajetaan sitä sinne lihakseen kovilla sarjoilla. Nyt tehdään alataljaa yhdellä kädellä ja seisten. Ja tää on, mä tykkään tästä liikkeestä aivan tosi paljon. Mä saan niin hyvän, se osuu tää liike niin hyvin tuota koko latsin alueelle ylhäältä alas ja
tuo veto on silleen niin, että jälleen mä vien sen olkapään sinne eteen ja avaan sen selän ja pyrin niin kuin lähteä sieltä kaukaa ja hakemaan sitä vetoa. Ja kyllähän se lihas siinä työskentelee, kuten kuvassa näkyy. Toimii. Ja tässä saa kyllä tosi hyvän supistuksen aikaiseksi. Ja tämä on miellyttävä tehdä. Tämä ei ole liian semmoinen, että tässä tavallaan tukilihakset olisi kauhean kovilla ja alaselkä. Että tässä, eikä tämä liike on esimerkiksi alkuun hyvä lämpäri. Ja sitten tämä liike on myös hyvä niin kuin ehkä viimeistelyssä, selkätreeni viimeistelläksesi selkätreeniä. Niin tämä liike toimii myös siinä hyvin. Eli mulla on tässä nyt kaksi liikettä vielä jäljellä, ja tämä on se toinen niistä. Ja tässä mentiin 5 sarjaa, ja 15 toistoa jälleen. 15 toistoa, koska nyt on vaan ihan, nyt vaan pyritään pumppaamaan tuota lihasta. Ja koko aika yritetään pitää mielessä sitä, että se liike menee sinne selälle. Siinä hyvin helposti sitä rupeaa tekemään noita liikkeitä ihan vaan mekaanisesti, eikä ajattele sitä liikettä. Heti kun se ajatus tavallaan katkee siitä liikkeestä, niin se liike, totta kai se menee sinne lihakselle, mutta se kontrolli ei ole silloin ihan samaa luokkaa kuin silloin, kun sä pyrit just niin kuin hakemaan niitä supistuksia ja sä puristat sillä lihaksella kovaa, niin siinä täytyy olla koko aika henkisesti, tai mielen kanssa täytyy olla koko aika siinä mukana. Ajatus pitää olla siinä mukana, siinä vedossa. Hyvin herkästi itsellä niin kun tekee noita toistoja, niin ehkä ajatus saattaa herpaantua. Mä huomaan heti, että mä en saa sitä tunnetta sinne selkään, jos en mä ajattele sitä selkää. Eli ajattelet sitä lihasta, ajattelet sitä selän lihaksia samalla kun sä teet. Ja pyrit niin kun aistimaan sen lihaksen supistuksen siellä. Toki sitten mitä pidemmälle treenit menee ja mitä kovempi pumppi siellä on, niin sitä heikommin tietenkin niitä aistimuksia enää vastaanottaa. Että se iskee semmoinen tunnottomuus sinne sen pumpin vuoksi, eli sä et saa ensinnäkään se lihas ei supistu enää samalla tavalla, kun siellä on se pumppi ja sitten se kontrolli ei ole enää samanlainen, kun lihakset on freshinä ja ei vielä niin pumpissa. Että sen huomaa hyvin herkästi kyllä, kun tulee salille, niin ensimmäiset toistot tuntuu ihan eri tavalla kuin viimeiset toistot. Ja tukijalka on siis sama jalka, minkä puolen käsi tekee töitä, eli nyt kun oikea käsi tekee, oikea puoli tekee töitä, niin oikea jalka on siinä tukena ja ollaan tai ehkä vähän valehtelee, ollaan pikkasen takaviistossa, ei liikaa, tämä ehkä vääristää tämä kuva hieman, että näyttäisin, että mä olisin tosi vahvasti takaviistossa, mutta se niin kuin jonkin verran ollaan takaviistossa. Tässä näkee selkeästi, että mä en ole niin takaviistossa tässä. Mä oon aika pystyssä, ihan snadi takakeno siihen, että aavistuksen ollaan niin kuin. Ja sitten tässä näkee hyvin myös sen, että niin kuin mitä tässä nyt sitten näkee? Mitä mulla ajatus taas katsotaan? Siis, mitähän mun piti sanoa? Tuosta vedosta varmaan jotain, että. Niin, nyt tuli takaisin ajatus. Niin, tässä taas se hartialinja elää. Eli olkapää menee eteen ja sitten kun mä vedän, se veto tavallaan vedon myötäisesti mä käännän myös tuota hartialinjaa. Eli mä kierrän vähän sen vedon myötäisesti yläkroppaa. Ja silloin mä saan vielä tehokkaammin sen supistuksen menemään sinne selälle. Suosittelen kokeilla. Viimeiseen liikkeeseen, ystävät rakkaat, ollaan siirtymässä ja tämähän on jälleen tämä hammerkone ja istutaan sivuttain. Meikäläisen lemppari masina, millä saa kyllä kivasti ajettua sitä maitohappoa sinne. Ja nyt tästä tehtiin semmoinen pieni kikka, eli tehdään nyt 4 sarjaa.
ja 25 toistoa tuli per sarja tehtyä. Hetkinen, 25, ja sitten mä lisään aina 5 kiloa sinne jokaisen sarjaan ja teen sen 25 toistoa. Eli 25, 30, 35, 40. Mä taisin tehdä 5 sarjaa ja 45. Katsotaan nyt. Vanha papa, vanha pää. Kesät, talvet, ei, nyt ei enää muista edes. Tässä on kuitenkin ensimmäinen sarja, katsotaan miten se etenee. Ja 25 toistoa jokaisella setillä. Ja tosiaan progressiona sen verran, että lisättiin jokaiseen seuraavaan sarjaan 5 kiloa. Ja tauot olivat vain sen hetken, kun haettiin niitä painoja, ehkä hörpättiin hieman intrajuomaa siinä. Ja sitten taas mentiin. Ja voin sanoa, että loppuun kohden rupesi polttelemaan sen verran ja oli mehut vekes tuolta selästä niin, ettei sieltä juurikaan enää sitten niitä puhtaita kokonaisia toistoja tullut, vaan se oli semmoista melkoisen lyhyttä liikerataa, mutta voin rehellisesti sanoa, että kyllä se selkään meni se lyhytkin liike. Kyllä se selkä siinä supistuu sen verran, mitä pystyy supistua ja siihen me aina pyritään. Ja kun tämä ensimmäinen sarja ollaan tällä norminopeudella pistetty menemään, niin seuraavat sarjat sitten lyödään vähän nopeutettuna, niin päästään tämä treeni kunnialla loppuun. No niin, sitten haettiin lisää painoa. Tietenkään siinä lähellä ei ole mitään, niin joutuu sitten vähän kauempaa käydä hakemaan. Itselläni on myös tuo takaolkapää saa aika kivasti tuota osumaan näissä treeneissä, että mä tykkään tehdä semmoisia liikkeitä, missä takaolkapääkin aktivoituu. Sehän saa hyvin, hyvin herkästi sitä epäsuoraa rasitusta, mutta että hyvin useinhan monella takaolkapää on se heikoin osa-alue niistä olkalihaksista, kun puhutaan, että on etuolkapää, sivuolkapää ja takaolkapää. Useimmiten takaolkapää on se heikoin tai alikehittynein. Niin itse olen tuota noita liikkeitä tehnyt selälle aina niin, että takaolkapää myös on saanut oman osansa. Ja se onkin silloin hyvä, että sieltä balanssia itselläni löytyy nyt olkapäiden osalta. Nyt ollaan siis kolmannessa sarjassa. 35 kiloa per puoli. Ja jälleen taas kiskotaan se 25 toistoa. Miksi 25 toistoa? Se vaan tuntui hyvältä numerolta. Ei sen suurempaa syytä. Sitten taas mennään. Otetaan intrajuomaa ja taas seuraava setti. Ei sen kummempia taukoja ja huileja, vaan nyt niin kuin kuormitetaan sitä lihasta näissä viimeisessä setissä niin oikein huolella ja tapetaan se lihas. Tapas se lihas. Hei, näihin kuviin jälleen aletaan pikkuhiljaa lähestyä videon loppua ja toivottavasti löytyt jälleen jotain itsellesi omiin treeneihin. Kansiin kokeilla vaikka kaikkia näitä liikkeitä. Kyllä mä voin sanoa, että näillä liikkeillä saa kyllä erittäin hyvän osuman sinne, myös sinne alalatsiin, että nimenomaan käytetään hyödyksi tätä. Ei, kyllä tässä taisi nyt olla 4 sarjaa vaan. Nyt mä valehtelin varmaan. En usko, että tässä on tän enempää. Alkaa tulee niin loppuun. Hei, muistakaa subata kanava, jos et ole jo subannu. Ja muista myös peukuttaa peukkua ylöspäin, koska se on aina kiva juttu, että siellä on paljon peukkuja. Muistakaa katsoa mun blogi ja katsokaa noita linkkejä tuossa kuvan videotekstin videon alla ja ensi kertaan taas uusin kujeen. Katsotaan mitä keksitään. Mika kiittää, Mika kumartaa nöyrästi. Kiitos teille kaikille taas tästä jaksosta. Ja heitetään nyt loppuun vielä. Leveä selkä. Boom.
ja tuplat takaa. Tuleeko se sieltä? Tulee se sieltä pikkuhiljaa. Noin. Yes. See you later, alligator. Boom. We'll be right back.